No niin, morjesta vaan kaikille. Täällä on Nissan Micra. Seuraavaksi vaihdetaan tulpat. Toi OG Onska, auton omistaja, vähän siivooli ja löydettiin kontista aivan käyttämättömät Porschen tulpat, niin lyödään ne paikalle. Ja muuta ei tarvitse kuin sopivan tällaisen pitkän avaimen, millä saa vanhat tulpat pois ja vaihdetaan yksi tulppa kerrallaan. Ja niin isi homma ja saattaa vaikuttaa käyntiin positiivisesti. Eli juu, siitä on ensimmäinen tulpa hattu irti ja vaihdetaan yksi kerrallaan, ettei mene nää tulpahatut sekaisin. Ja joo, ei ole mitenkään kummonen homma. Juu, tossa on vanha tulppa, tässä on, siis, tää on vanha tulppa, toi uusi tulppa, niin se on hiukan värieroa. Tästä voi oikeasti tulla tehoja ja mikra käy vähän huonosti, niin tää tulppa voi oikeasti vaikuttaa siihenkin. Seuraavaksi lähdetään koittaa, että lähteekö Jumala Nisseni käyntiin. Me on laitettu siellä 1,2 litrainen kisakone, tai siis tässä on kisaraidat, niin sen takia se on kisakone. Oho! Nyt kuulostaa siltä, että Nisseni lähti tulille. Suosittelen!